Martikaisen Jani on eräopas ja villiruokakokki. Varmaan mietit, että mitä se semmonen villiruokakokki on, mutta se on semmonen ihan itse keksitty nimike, että tekee ruokaa tarpeeksi näistä asioista, niin voi sanoa semmoiseksi itseisesti. Joo, Jussin kanssa ollaan näitä asioita mietitty ja työpajoja veetty ja kaikenlaisia nurkkia tongittu näistä villiyritöistä vuosien varrella. Ja tehty erilaisia tuotteita, sun muita hapatteita. Ja, suurin osa tästä tänä päivänä syötävästä ruoasta niin tulee semmoisista raaka-aineista, että ne voisi joko itse kasvattaa tai sitten kerätä luonnosta. Eli tehdään tämmönen oikein lähiruokasetti kirjaimellisesti. Tehdään nyt semmonen 3 litran ihan näyte. Ja toivotaan, että onnistuu, vaikka ei niitä maitohappobakteereita nyt niin paljon ole siinä kasvin lehillä, kun ne huuhtoutuu sateen mukana pois. Mitä se vaikuttaa siihen hapatteeseen? Ja se ei välttämättä lähde niin hyvin käymään ja sitten se on riski niille epäpuhtauksille, että tulee niinku muita bakteereita sinne sitten. Ehtii ruveta mätänemään ja homehtumaan ennen kuin käymään. Niin, ei välttämättä homehtumaan, mutta voi tulla enemmän kaikkia hiivoja. Niin. Et se happamuus hitaammin siinä. Mutta puhutaan siitäkin Joo. sitten lisää myöhemmin, että miten se. Ja sitten vinegrettejä ja alkoholitinktureja ja etikkaan säilymistä ja semmosesta myös. Ja sitten käydään toi vuoden kierto läpi, että mitä kaikkea voi ja kannattaa mihinkin aikaan vuodesta kerätä. Ja sitten vähän siitä puhutaan, että miten se niiden käyttäminen kanssa. Että milloin kannattaa olla liikkeellä ja sitten miten säilyä ja mihin sitä voi sitten käyttää. Sitten vähän pestoa maistellaan ja tehdään villivihannessalaattia ja sitten sitä mausta puhutaan, että miten tasapainotetaan niitä. Kun villivihannekset on aika karvaita yleisesti ottaen, niin vähän siitä, että mitä konsteja on saada sitä karvautta tasapainotettua. Kyllähän tuota syötävää paljon olisi, mutta se on aika raakaa materiaalia, että sitten sen käyttäminen niin kuin lisääminen niin kuin ravinnon hankinnassa niin vaatii ehkä vähän konsteja. Ja sitten iltapäivällä tarkoitus sitten kerätä vielä ruoka ja sitten Jani tekee meille siitä sitten päivällisen ja jälkiruuan. Puhe kasveihin ja sitten ja vähän itsestä. Joo, no mun nimi on Tiina ja mulla on hyvin lämmin suhde kasveihin. Ainakin nokkoseen. Joo, nokkoseen, joo, varsinkin siihen. Ja sitten vuohenputkea on keräillyt jonkin verran, mutta en sit sen enempää oikein, että mitenkään omatoimisesti. Haluaisin oppia lisää. Sitten tulin tänne. Eli Henna. Muutamalla villiyrittäjäkurssilla on käynyt. Se aina tuppaa jäämään siihen, että sit kuitenkin niinku, et just ne säilymismuodot, niin että ei tule kerättyä eikä niin paljon, et sit niinku, tai ehkä sit vaan niinku kaikki ne hiostaminen ja hapattamista nyt on tehnyt muille asioille, mutta että senkin takia täällä taas. Tanja ja tiivis suhde kasveihin, mutta olen lähinnä kerännyt siis ja kuivannut ja pakastanut sillä tavalla säilynyt, että en osaa sitä ruokapuolta ja maustamista ja sitä, että miten niitä makuja saisi enemmän niin kuin vielä käyttöön. Joo, mä voin jatkaa. Minä olen Taina ja olen joitakin vuosia harrastellut moivaatan. Kato yhdessä. Joo. Siis lähinnä kuivattamalla säilynyt, mutta mä oon laittanut lisukkeeksi ruokaa ja mausteeksi. Joo, uusia vinkkejä odotellessa. Sitten tässä tulee nyt se sukupolvi, tai 2 on
unohtanut tämän taidon ja näiden kasvien tuntemisen ja käytön. Ja sitä tässä yritellään herätellä niin kuin muutenkin meidän Sydänlankayhdistyksellä kaikkea muutakin näihin juttuihin liittyvää, just vähän tämmöiseen luonnonmukaisuuteen ja tämmöiseen, että niin kuin, ei ole pitkä aika sitten, kun se oli ihan normi juttu tehdä tätä asiaa. Et esimerkiksi jos kesällä tuli mullakin mökillä pissitauti, niin ei minnekään lääkärille lähetty. Niin, se oli Käytiin karvalat pellosta. ja puolukat. Niin. Onko muuta? Mitä kaikkea voi? Jotta tämmöistä koivulehtiteetä, mikä pistää sitten nesteet liikkeelle. Joo. Kaikki Joo. mahdollinen, mikä vaan saa sitten enemmän nesteitä. Joo. Ja sehän on tutkittu ihan lääketieteellisestikin se puolukkaa karpalo homma, että siellä on sellainen aine, joka muodostaa limakalvoista niin liukkaan, että se bakteeri ei enää tartu ja sitten just jos käyttää jotain nestettä poistavaa, niin se huuhtelee vähän niin kuin sen bakteerin pois. Et käsittääkseni sitä on aina jonkun verran, mutta sitten kun sitä on liikaa, niin se aina on. Niin sitten se on aina näissä, että Niin. sitten jos on liikaa ja niin. No sitten tämä perinteinen laastarihomma, rautalehti. Ja? Rautalehti paras, Joo. Hyvaratamo. Joo. Että se on ihan ehdoton laastarina. Haavat niin paranee nopeammin kuin tavallaan laastarilla. Kyllä. Ja niin, jossain vaiheessa oli saksalaisilla oli tällainen laastari markkinoitu ihan, missä oli Piharatamon lehistä niin uutettua jotakin Juu. taideosaa. Hirveällä hinnalla oli kalliita laastareita apteekissa. Kaikkien puiden silmuthan on todella ravinteikkaita. Että se puu tekee ne silmut jo syksyllä ja sitten ne vaan oottelee sitä talven loppumista, että ne sieltä tulee, eli ne on niin kuin jo täyteen ladattuna syksyllä siellä ja siitä asti oottamista. Ne on todella ravinteikkaita. Että sillähän ne linnutkin elää talven ajan, että ne syö niitä silmuja lähinnä, monet linnut. Kyllä. Ihmiselle se antaa sitten just ne T-aineista, että ne auttaa monet tulehuksiin ja sitten niin kuin tuosta keto-orvokista oli puhe, niin sitten se estää bakteereiden leviämistä ja sillä voi hoitaa. Ne pitää myös niin kuin ikenet kunnossa, kun niitä juo niitä kukkaisteetä ja silmuteetä. Monia etuja. Ja sitten tietysti se vitamiinit sitäkin kautta. No tässä kun nämä on hapatettu nämä vuohenputkat viime vuonna, niin tässä maku tai tämä rakenne pehmenee ja onhan se nyt sitten, tämä nyt on jo vielä aika erilaista kuin puoli vuotta sitten, vaikka tämä nyt jääkaapissa ollut sen koko vuoden, niin koko ajan se siellä vähän muuttuu. Eli nyt alkaa olla jo ehkä ihan loppupäässä elinkaartaan, mutta laitoin tähän pikkasen kun se on kuitenkin aika hapan, ja niin laitoin oliiviöljyä pehmentämään makua. Mutta voi maistaa nyt ihan tämmöisenä tästä laittaa kiertämään, että minkälaisia niistä sitten tulee. Tarvitaan Voisitte sormella kirjoittaa. Tosiaan sitten se maitohappobakteerit siellä, tämä happamuutta laskee, niin tämä happamuutta lisää ja sitä pH:ta laskee. Niin samalla sinne sitten tulee niitä probioottisia hyötyjä. Eli auttaa myös suoliston bakteerikantaa toimimaan. Sitten tuo. Mutta on tämmönen pitkä prosessi, se 2 kuukautta tekeytyy ja sitten se alkaa olla niinku syöntikypsää. Mutta sitten voihan niitä sitten myös nopeammin noita kasveja hapattaa, vaikka lisäämällä niitä johonkin happamaan, eli vaikka piimän sekaan tai jogurtin sekaan, että silleen voi tehdä sellaisia vähän semmoisia slaavilaistyyppisiä salaatteja, vaikka perunasalaatteja ja sellaisia, missä on niinku suolaa ja sitä happamuutta, eli vaikka kermaviiliä tai jotain vastaavaa hapanta. Eli kun laittaa ne vuorokauden aikaisemmin ne silputut villivihannekset johonkin sellaiseen happamaan sekaan, niin sitten ne pehmenee ne maut siellä ja rakenne. Onhan ne aika kovia kuitenkin suoraan maasta syötynä.
Ja joo, jokainen voisi kertoa oikeastaan, mitä sieltä on löytynyt. Mulla on tässä ensin syreenin kukkia. Sitten mitäs siellä? Täällä on vadelmanlehtiä, poimulehteä, pihlajanlehtiä. Jes, laitetaan pataan. Se on ihan hyvä, tuo vesi on kiehahtanut. Ei tarvi keittää enää näitä yrttejä. Paremmin ne ainekset siellä hautumalla. Sitten liukenee siihen veteen. Keittäminen tuhoaa sitten niitä liikaa. Täällä on tämmönen minisaalis, muutama mustikanlehti ja poimulehden kukka ja 2 syreenin kukka. Sitten vähän keto-orvokkia. Ja muutama ahomanskan lehti. Loput syreenit. Olikos muuta? Pihlaja ja vadelma. Sekaisin mustikanlehteä ja poimulehteä ja vade. Mukavasti. Ei ole ruokaa siellä. Haudutellaan hetki. Niin. Olisiko kuusenkerkkiä vielä pitänyt olla? Mitä luulet? En tiedä, se riippuu minkälaista makua haluaa tähän. Niin. Niistä sitten laitetaan pieniä ja sitten ei vielä semmoisia. Eli tässä me ajateltiin vähän poimulehteä. Käy oikein hyvin. Se me otettiin mausteeksi vähän karhunputkea. Kyllä. Ja sitten tämmönen melkein kukkiva vuohenputki, näitä Joo. kukkia olisi lisääkin jos haluaa. Sitten nämä vuohenputket on tämmöisiä jänniä, näissä on tosi pitkä varsi. Joo, ja sehän on oikein hyvä se varsi. Semmonen rapea ja Kyllä, maukas. tämmöisiä oikein Kyllä. roikaleita. On. Sitten Huk sanoi, että muutama pihlajanlehtikin olisi Joo. hyvä. Ne on niin pieniä vielä. Tossakin on hyvää vuohenputkea. Nää on loput taitaa olla. Ja Vekkasen jotain Horsman-lehtiä ja... Mites nää kuusenkerkat, tuleeko ne salattiin? Niitä voisi sinne jälkiruomaustamiseen jättää niin. Muutama vaahteran taimi, muutama puu sinne. Joo. Puun alle.